Paljonko tieteessä on tuubaa? Sitä ihtiään. Alkuhuomautus. Tätä kuunnelmaa ei ole tarkoitettu, eikä sitä tule käyttää sellaisiin tarkoituksiin, että tällä pyritään oikeuttamaan omia huuhaa uskomuksia, vaikka valitettavasti meidän aikamme tieteen tekemisessä on surullisesti läsnä pimeän keskiajan piirteitä. Uskon edelleen tieteelliseen metodiin ja näen, että meidänkin ajassamme on valtava joukko upeita tiedemiehiä ja tiedennaisiakin, joiden elämäntyö edistää meidän todellista tietämystämme ja joka paljastaa meille luomisen luonnetta ja on täten myös Jumalalle, jumalille, kunniaksi. Uskon siis tieteeseen ja tiedän sen oikeaksi. Tämä on syvä vakaumukseni. Ja pidän tieteellisesti oikein perusteltua tietoa, kaikkea muuta tietoa parempana ja arvokkaampana, kunhan se vain on sitä, tieteellisesti oikein perusteltu. Asia, joka herättää minussa aitoa raivoa, on tieteen ja tieteen maineen vetäminen vessasta alas. Valitettavasti tätä on tehty viljalti ja monella alalla on täysin legitiimi syy epäillä tutkimustulosten paikkansa pitävyyttä. Kenellekään tuskin tulee yllätyksenä, että koko sukupuolen tutkimus on marxilaista huuhaata ja koko laitos pelkkä punikkien harhaanjohtamisosasto. Tilanne on tätä kuitenkin huomattavasti ja tarkoitan huomattavasti vakavampi. Vakavia ongelmia on vähintään antropologiassa, sosiologiassa, psykologiassa, älykkyystutkimuksessa ja ilmastotieteilyssä. Muitakin osittain tai kokonaan politisoituneita aloja, jakautta tai aloja, joilla on vakavia metodologisia ongelmia varmaankin on, mutta en ehkä ole niistä järin tietoinen. Niin, totta, lääketiede on myös tällainen ongelma-ala, jossa tutkimukset eivät replikoidu. Tässä linkki, josta aiheesta voi lukea lisää, jos haluaa syventyä. Mitä se tarkoittaa, että jokin ei replikoidu? Se tarkoittaa sitä, että kun ensin tehdään tutkimus X, joka osoittaa asian Y, ja sitten tutkimus replikoidaan, eli tehdään uudestaan. Eri tiedemiesten toimesta ei enää onnistutakaan osoittamaan asiaa Y. Toisin sanoen, alkuperäisen tutkimuksen johtopäätöksiä ei saada toistettua, niitä ei saada vahvistettua. Eli jos vaikka ensin havaitaan, että ottamalla pillerin Z ihmiset elää keskimäärin vuoden pidempään, niin sitten kun laitetaan toiset tiedemiehet tutkimaan samaa pilleriä Z, huomataankin, että eiväthän ihmiset eläkään pidempään, jos syövät pillerin Z. Tämä on tietenkin sanoen kuvaamattoman vakavaa. Tämä kertoo siitä, että joko tieteellisessä menetelmässä on jokin ongelma, johon itse uskon vähemmän. Tai sitten se kertoo siitä, että tutkimuksia A ei osata tehdä oikein, tai B, niitä tahallisesti tai tahattomasti vääristellään. Vääristely voi olla tahatonta, koska ihmisen mieli on taipuvainen vinoumiin. Tiedemies voi tahattomasti löytää asian tutkimuksensa avulla, jota hän etsii, jonka hän haluaa löytää, vaikkei tutkimus sitä todistaisi. Tämä on inhimillistä ja tahatonta ja ymmärrettävää. Ja tieteellisen menetelmän tuleekin suojella tältä ongelmalta, ja sen takia tutkimuksia pitää replikoida, eli tehdä uudestaan muiden toimesta, jotta voidaan osoittaa, että saatu tulos todella pätee. Meillä vaan on nykyisin kasvava joukko täysin keskeisiä tutkimuksia, jotka eivät replikoidu. Eli niitä ei saada toistettuja, näiden ei-toistettavien, eli väärässä olevien tutkimusten päälle on eri aloilla rakennettu lisää tiedettä kymmeniä vuosia. Meillä saattaa olla kymmenien vuosien kasa tieteellisiä tutkimuksia, joiden tulokset ovat nykyvalossa kyseenalaisia, ja tämä on aivan valtava tieteellinen fiasko ja katastrofi. On paljon tieteenä pidettyä tutkimusta nykypäivänä, joka aivan varmasti ei pidä paikkaansa. Ja jotkut alat pitävät sisällään näitä enemmän kuin toiset. Useimmiten niin sanotut pehmeät alat ovat näille alttiimpia, kuten psykologia ja sosiologia, miksei kasvatustiedekin, ja vastaavat humanistiset alat. Mutta myös lääketieteen, joka on tavallaansa biologiaa puolella, on myös ymmärtääkseni aivan todellisia ja vakavia ongelmia.
tutkimusten toistettavuudessa. Se voi olla luonteeltaan hyvin erilainen ongelmakenttä, koska no mä en nyt mene siihen. Oma lukunsa sitten tosiaan on sekin, että osa näistä aloista on poliittisesti vinoutuneita ja toistensa kanssa samaa mieltä olevat äärivasemmistolaiset näillä aloilla niin sanotusti vertaisarvioivat toistensa tutkimuksia ja hyväksyvät toistensa poliittisesti ja ideologisesti virittyneen huuhaan, koska heidän tavoitteensa ei ole tehdä tiedettä, vaan edistää omaa poliittista agendaansa. Ja kuten jo sanoin, tälle erityisen alttiita ovat sukupuolen tutkimus, sosiologia, psykologia, kaikki sellainen, jossa konservatiivisia tutkijoita ei tänä päivänä enää ole oikein ollenkaan. Tällaisilla vasemmistohumanistisilla aloillahan on käynyt ajan mittaan niin, että laitavasemmistolaiset ovat niillä suosineet aatetovereitaan ja käytännössä savustaneet ulos kaikki oikeistolaiset ja konservatiiviset tutkijan palleilta. Ei liene yllättävää, että tämän seurauksena saamme hölynpölyä ja pseudotiedettä. Sitten vain sivuan nyt sitä aihetta, että elän melko vahvassa käsityksessä sen osalta, että niin sanotun ilmastonmuutoksen tutkimuksessa rahoitusta saa vain, jos on oikeaa mieltä ja tuottaa oikeita tuloksia, eli sellaiset tutkijat työnnetään syrjään eikä heitä rahoiteta, jotka tutkivat jollakin lailla ilmastoa ja löytävät sieltä jotain, joka viittaa siihen, että ilmastonmuutosagenda ei jollakin tavalla olisi totta. Jätän tämän tähän vain heittona, olen siitä joitakin kertomuksia internetin turuilta ja toreilta kuullut, mutta en edes yritä perustella asiaa tässä ja nyt vahvasti. Totean tässä vain anekdootinomaisesti, että esimerkiksi Greenpeacein perustajajäsen Patrick Moore on nykyisin niin sanottu ilmastoskeptikko. Toivottavasti jaksan puhua tästä asiasta tarkemmin toiste. Tuossa on yksi esimerkki lehdestä, missä puhutaan tuosta Mooresta. Viimeinen aihe tietenkin on älykkyystutkimus ja perinnöllisyystutkimus, joka on käytännössä ollut kiellettyä vuodesta 1945 alkaen. Valtavirtainen niin sanottu tiede tältä osin on oikeastaan puhtaasti huuhaata, jonka tärkein tehtävä on jatkaa ikuista taistelua Hitleriä vastaan, eikä sillä ole kyllä yhtään mitään tekemistä tieteen kanssa. Aivan eritoten inhottua ja kirottua on ryhmävalinnan evoluution tutkiminen tai edes siitä puhuminen. Myös Moren ja Herrnsteinin kirja The Bell Curve 1994 tietenkin kivitettiin kuoliaaksi lehdistössä. Jos haluaa pikakurssin siitä, mitä näistä asioista jo nyt muun muassa tiedetään, voi vaikka vilkuilla näitä sivuja. Menemättä tässä nyt sen enempää yksityiskohtiin, mainitsen vaikka nämä ihan oikeasti todet ja kauhistuttavat faktat. Älykkyys periytyy noin 75% geneettisesti, ehkä jopa 80%. Rikollisuudesta 75% selittyy perimällä. Myös persoonallisuuden piirteet periytyvät joko voimakkaasti yli 50% tai erittäin voimakkaasti jopa 80-90% tasolla geneettisesti. Eli perintötekijöiden myötä ja mukaisesti, ilman ympäristön vaikutusta. Ja jopa poliittiset asenteet ovat aikamoisen periytyviä, ja tarkoitan geneettisesti periytyviä. Asenteet siirtolaisia kohtaan ovat 53% geneettisesti periytyviä. Jopa pedofiliassa on geneettisesti periytyvä komponentti. Nämä asiat ja monet muut toksiset faktat tiedetään, mutta niistä vaietaan, niistä puhuvat vaiennetaan ja jopa Nobel-palkitut huippututkijat on ajettu vararikkoon, jos he ovat puhuneet vääriä asioita. Tästä kruunun jalokivi esimerkki on James Watson, joka Francis Crickin kanssa kirjoitti tutkimuksen DNA:n kaksoissidoksesta, siis aivan järkyttävän kova tiedemies. No, koko ukko känselöitiin perin pohjin ja ajettiin niin vararikkoon, että hän joutui myymään Nobel-palkintonsa, koska hän oli vääristä asioista väärää mieltä. Watsonilta vietiin titteleitä vielä vuonna 2019. Tuossa noita linkkejä voi katsoa, jos haluaa. Kuten ymmärrämme, tällä ei ole tieteen kanssa mitään tekemistä. Se, että jotkut ovat sitä mieltä, että Watsonin mielipiteet ihmisryhmien eroista ovat sopimattomia, ei ole tieteellinen argumentti. Tieteellinen argumentti eli perustelu ei perustu mielipiteisiin,
tai joidenkin mielipiteeseen siitä, mikä on sopivaa ja mikä ei. Jotkut ihmiset ovat vielä tätäkin mieltä. Venäläinen oligarkki Alisher Usmanov, joka osti Watsonin Nobel-palkinnon yli 4 miljoonalla dollarilla, palautti palkinnon Watsonille. Tekoaan hän perusteli yksinkertaisesti sanoen. Tohtori Watson on yksi maailman historian suurimmista biologeista. Kiitos kuuntelusta. Aihepiiri on minulle tärkeä ja rakas, jota ehkä kuvastaa se, että sain aikoinaan yliopistossa erityishuomautuksen siitä, että esseeni tieteellisestä etiikasta oli erinomainen. Kyllä, minulle totuus on pyhä ja jokainen, joka sitä tieteen ja tahallisesti vääristelee, on mielestäni aidosti ja puhtaasti epäpyhä.